Metsänhakkuussa on vaaransa ja siksi hankintatyötä tekevän on tärkeää muistaa pitää aina kaikkia metsurin turvavarusteita kypärästä turvasaappaisiin asti. Puun kaato on hankintahakkuun vaarallisin työvaihe. Tyvipotkun vaara vaanii aina, kun kaadetaan puu. Tyvipotku tarkoittaa rungon tyven potkaisua ylöspäin jopa muutaman metrin korkeuteen, kun puu kaatuu sopivasti vaikka kiven tai kasan päälle. Sen takia pitäisi aina muistaa ottaa muutama askel taakse, kun puu lähtee kaatumaan, varmuuden vuoksi.